Kouvolassa mennään KK-HPK-ottelun jälkeiseen Suomen makeimpaan lehdistötilaisuuteen. Aloitetaan ensin HPK:n päävalmentaja Mikko Mannerin kanssa. Tänään lukemat KK:lle 5-2. Kommentit äsken nähdystä kamppailusta. No, meiltä hyvä ensimmäinen erä, mutta kyllä sitten kotijoukko oli kyllä erinomainen. Loistava luisteluvoima ja sitten kun meiltä se keskustan puolustaminen petti siellä hyökkäysalueelta, lähti ne tylyt vastaiskumaalit, niin ansaitusti kotijoukkue voitti. Et tosi hienosti ne pelasi ja me ei saatu missään sen ekan erän jälkeen, niin ei pystytty jatkamaan peliä. Me ollaan pelattu hyviä kakkoseriä tässä niin kuin 2 edellistä matsia, mutta nyt ei vaan riittänyt sitten ihan yhteispeli siihen, että olisi pystytty pysymään kiekossa ja saatu sitä kuuluisaa momentumia pidettyä itselle ja otettu vastustajalta sitten vähän ilmoja pois. Että vaikka niiltä puuttui niiden tähtihyökkääjä Radek Koplitsekki, niin silti he oli erittäin hyviä ja tosi hienosti pelas. Mutta huomenna jatketaan ja meidän pitää parantaa paljon, mutta onnittelu KK:lle, että ei tänään pärjätty. Nosta vielä lyhyesti sinne, että mitkä on ne avaimet huomenna KK:n kaatoa, kun 2 mustaa rassia kohtaa taas Hämeenlinnassa? No, pitää luistella täysillä. Se on semmoinen niin kuin usein tässä jääkiekossa, että ensiksi pitää luistella ihan täysillä ja sitten siellä pitää olla sitä yhtenäistä peliviisautta mukana, että kunnioittaa vastustajan niin kuin vahvuuksia ja samaan aikaan sitten pystyä pelaamaan niin kuin tylysti voittavia tilanteita, pelata kiekkoja selustaan, pitää pelin keskusta hallussa silloinkin, kun oma hyökkäyspeli ei kulje. Että tänään me epäonnistuttiin siitä, mutta taistelu jatkuu huomenna ja ollaan valmiina kello 17. Kiitos. Kiitos. Eli huomenna voidaan odottaa vauhdikasta kiekkoa, mutta KK Jouko Myrrä, onnittelut ottelun voitosta. Omin sanoin, miten sinä näet kamppailun? Kiitos. Eka erä oli haasteellinen. Varmasti oli HPK-hyvyyttä ja toinen erä oli sitten, niin kuin kollega tuossa sanoi, niin se oli meidän erä ja sillä pystyttiin sitten kääntämään ottelua. Kolmannessa tietysti tuli vähän jähyjä, niin aina vaikeuttaa sitä matkaa voittoon, mutta olen tietysti ylpeä tuosta esityksestä, että palattiin voittojen tielle. Hyvä näin. Minkälaiset lähtökohdat sun mielestä nyt sitten huomiseen, jos verrataan kaverin kommentteihin? Nähdäänkö myös niin ikään luisteleva KK niin, Hämeenlinnassa? Kyllä mekin sillä lailla tätä jääkiekkoa nähdään, että kaikki emme yhtä kovaa, mutta täysiä pitää mennä aina. Että se on luistelu, kamppailu, peli ja huomenna lähtee taas 0-0 Hämeenlinnassa. Ja kolmannen erän lopussa Miska Siikonen ikävästi tippui pois. Oliko ihan varotoimenpide vai tiedätkö vielä tilanteesta yhtään sen enempää? Mä luulen, että Mise on niin iso taistelija, että se otti pienen huilin loppuun ja huomenna on takaisin kehissä. Näin ainakin uskotaan. Uskomme siihen. Kiitos molemmille HPK:lle turvallista kotimatkaa. KK:lle onnittelut ottelun voitosta ja sieltä Kouvolan Lakritsin lakumukit vielä matkaan. Kiitos. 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 Upeat. Kiitos. Huomenna mä vien tää apuvalmentaja. Niin. Mo Karkkila. Raimo. No niin.